No moi, Anna täällä, sun artistiäänikoutsi ja musaope. Tänään on spesiaalipäivä, nimittäin mä saan reagoida melodista death metallia soittavan bändiin nimeltä Omnium Gatherum. Mä istahdin tässä taannoin alkusyksystä heidän laulajansa Jukka Pelkosen kanssa alas juttelemaan Omnium Gatherumin musiikkimatkasta sekä Jukan matkasta metallilaulajaksi. Tää 20 minuutin mittainen haastis tulee ensi viikolla ilmoille, mutta sitä ennen katsellaan ja kuunnellaan kuitenkin A Blast from Their Past, The Unknown. Bring it on, Jukka and the gang! This is just so cinematic, both the scenery and the music. Tiedän, tämä on musiikkivideo ja siksi on vaikea kommentoida tässä näkyviä ulkoisia asioita, ryhdistä ja muusta, mutta mä oon katsonut Jukan live-esiintymisiä. Saisinkohan mä nyt Jukan tässä please, come on. No, kyllä te näette kohta. Mä oon kattonut siis Jukan live-esiintymisiä, ja se on aivan yhtä rentoa ja hyvin tuotettua, jännitteetöntä kuin tässä musiikkivideolla. Hartiat on alhaalla, leuka tippuu rennosti alas, niska on hyvin ankkuroitu. Se ei ole näin, se ei ole näin, se ei ole liian takana, vaan se on ryhdikkäästi siinä hartioiden päällä, suorassa linjassa. Eikä niska hartiaisedulla näin muutenkaan jännitettä, ja se on erinomainen juttu. I just want to sink into this music.
This mix though. In the middle of the guitar solo, god damn it! Epic! Woo! Gosh! This music video is so poetic, but somehow in a very masculine way. Bold but beautiful. Everything is so carefully arranged. I mean, the sound fabric these guys have created is so rich, yet it doesn't feel over the top at all. Do you get what I mean? The dialogue in between the lead and rest of the instruments. Going very soft. Melkein prokemaiseksi. Fades away. All right. And it all ends with a sunset, of course. This was a piece of art for sure. A beautiful marriage of a dramatic big song and carefully thought visuals. Mitä mä näin pop-jatsarina, voin ja osaan sanoa Jukan vokaaleista, ainakin tässä kappaleessa, hänen screaminsä olivat todella tasalaatuisia, samantyylisiä. Melissa Cross kutsuisi Jukan tyyliä luultavasti Death Screamiksi, tutummin Cookie Monsteriksi. Tälle soundille on ominaista juurikin tuo matala, tumma soundi, eikö se ollutkin hieno scream? Ja sen luomiseen tarvitaan paljon tilaa ääntöväylässä, ihan koko ääntöväylässä. Keskeisessä asemassa on muun muassa matala kurkunpää, ja bongasin itse asiassa tuossa katsellessa yhden kohdan, jossa Jukka näyttää myös hyvin muita tyypillisiä piirteitä Death Screamille. Olikohan se toi. Tää. Katsotaan tosta.
uudestaan. Pitää laittaa stilli. Vielä vähän taaksepäin, saisinko mä sille hyvän stillin? No, pysäytetään tuohon. Niitä tulee enemmän ja sä tulet varmasti näkemään ne, jos sä menet taaksepäin. Huomaa, kuinka leuka aukeaa. Tää stilli ei ole paras siihen, mutta esimerkiksi why, kaikki menee tosi alas. Leuka tippuu rennosti. Ja sitä leukalinjaa ei nosteta ylös, vaan se pysyy niska-ankkurin mukana hyvin tuettuna. Niska-ankkuri on äärettömän tärkeä. Myös Jukan vokaalit ovat todella pyöreitä. Tästä mä jatkan syvemmin kohta. Mutta tässä stillissä alkaa jo näkymään sitä, kuinka huulet ikään kuin kiedotaan laulettavan vokaalin ympärille U-muotoon. Mä vaikka kelaan vielä vähän taaksepäin, jos katsotaan tätä klippiä uudestaan ja yritetään löytää sitä yhdessä, mutta U-muotoon. Tämä kaikki edesauttaa sitä soundin tummennusta. Death Scream hyödyntää vahvasti ääntöväylän eri kudoksia myös, jotka resonoidessaan vahvistaa yhä ennestään sitä tuotettua ääntä. Sä saat siis sillä enemmän volaa. Mä juttelin tästä ja muistakin eri Scream-soundeista viimeksi, muistaakseni Lorna Shore-reaktiossa ainakin. Mä linkkaan sen tähän alle. Time. Oh, that time is a lovely time. He doesn't say it is time. He says it is time. Let's go back to the vowel subject overall. That's something I really wanted to talk about when I knew I was going to do this reaction. So I did my homework this time and read the lyrics beforehand to be able to give you guys some good examples on this matter. And now I need to rewind a bit. Yeah. Täällä menee laini. Oh, did I miss it? There's a lot of peace, tranquility. Sen lisäksi, että Jukka pitää äänen sijoituksen pyöreänä, hän myös manipuloi vokaaleitaan jatkuvasti niin aukinaisiksi kuin mahdollista. Todella aukinainen leuka. Tämä on asia, jonka eteen laulajan tulee usein tehdä paljon töitä, jotta se leuka oikeasti avautuu tarpeeksi, koska eihän tämä nyt puheessa luonnolliselta tunnu, Herra Jumala, jos sä sanot, että there's a lot of peace, tranquility. Jos sä kääntäisit ton Jukan vokaalilähestymistavaan puheeseen, se menisi there's a lot of peace, tranquility. Tranquility. Maybe he goes a little bit back with his placement towards the end of that phrase, but not much. Toinen äärimmäisen hyvä esimerkki tästä samasta on aika lähellä itse asiassa. About täällä. Yeah. Hei, tästä Hey Sister-lainista tuli muuten mieleen vielä yksi keskeinen asia tähän Death Screamiin liittyen, nimittäin hapen käyttö. Tässä tekniikassa luodaan pallea apuna käyttäen vahvoja ilman purkauksia.
jotka luonnollisestikin verottavat enemmän happea. Näin ollen sisäänhengitystarve tihenee, ja tässä me kuullaan lyhyen aikavälin sisään ainakin 3 happitaukoa. Tässä aika. And there's the third one. Ja se on täysin sallittua, tarpeellista ja jopa suositeltavaa, että saat sen oikean otteen sinne. Soundillisestihan tämä bändi tyylillisesti ja soundillisesti monella tapaa on muuttunut vuosien varrella kovastikin, ja mä suosittelen tosiaan tsekkaamaan heidän Origin-albuminsa, josta me juteltiin, heidän siis viimeisin albumin on Origin, ja me juteltiin nimenomaan siitä albumista Pelkosen Jukan kanssa siinä haastattelussa enemmän, ja siellä on esimerkiksi kasari vivahteita. Siinä, missä tämä nojaa progressiiviseen puoleen aika paljon. Mä kuulen paljon Dream Theater-tyyppistä lähestymistapaa täällä, mutta Originissa on aika erilainen viba. Tule kommentoimaan, mitä mieltä olit The Unknowingista ja mun reaktiosta siihen. Ja vaikka jos kävit jo kuuntelemassa Originia, niin kommentoi Originistakin tänne jotain. Ja aina, niin kuin tiedät, toivottavasti jo tähän mennessä mulle saa ehdottaa uusia kappaleita, artisteja ja bändejä reagoitavaksi. Muistathan tykätä tästä videosta, klikata sitä kelloikonia ja myöskin tilata mun kanavan niin, et myöhästy mun ensi viikon reaktiovideosta ja sen ensi-iltachatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!